Ja tervetuloa Odotusvoksia tänään meillä kokkinurkkaaksi. Kokkaillaan tuommoinen uskomattoman herkullinen broiler gratiini, johon tarvitaan tämän näköistä raaka-ainekset. Kukkakaali, parsakaali, porkkanoita, purjo, koskenlaskija voimakas, aurajuusto, kanaa, kermajuusto, kirsikkatomaattia, persiljaa, pari purkkia kermaa, herbamaare, mustapippuri ja valkosipulimurskaa. Semmosta oli raaka-ainekset ja on kyllä erittäin lämmin keittiö tällä hetkellä, mutta eikä siinä ruveta äkkiä hommia ennen kuin liikaa hikivirtaa. Aloitetaan purjon pilkkomisella. Otetaan purjo. Avataan. Ja käydään huuhtasemassa. Semmosta sitten pilkotaan. Otetaan vuoka. Heritetään tänne vuokaa. Sitten otetaan kukkakaali. Töpsyli irti. Siinä on valkoiset aivot, vetän puoliksi. Tuolta vähän kantaa irti. Sitten kun tää hajoaa tämmöisiin tosi isoihin palasiin, niin vetää vähän pienemmäksi. Siinä meillä kukkakaali pilkottuna. Vetetään sekaan. Sitten parsakaali. Sama homma, töpsyli irti. Pikkasen huuhtaista, en tiedä mitään, kuule. Mönkiä sieltä tuota tulee, niin äkkiä huuhtasemaan. Huomatkaa vettä hylkivä pinta, joku Rockmaster-efekt. Sitten vaan vähän leikellä otetaan tuolta kunnolla taas tuota kantaa pois. Täälläkin aika tämmösiä isoja, niin vetää näkin puoliksi. Ehkä jopa neljä osaa kokeilla. Kyllä, siinäpä meillä parsakaali. Kaikki tän sekaa. Kaalema jo ihan kivahan näköinen itse asiassa. Sitten otetaan porkkanoita, ei ihan koko kilo, otetaan joku pikkasen päälle puoli kilo. Katsotaan. Tämän verran porkkanaa. Otetaan päät irti. Sitten tähän vaan semmoista isoa slicea. Porkkanatkin kyytiin. Ja sotkeskellaan. Sitten kermajuustoa. Tämmönen palikka. Otetaan raasti ja raastetaan näillä isommilla reijillä. Näin saatiin juustoraastetta. Sitten otetaan kattila. Levy tohon vitoselle. Kyytiin pari purkkia ruokakermaa. Sitten sekaan murennetaan tää koskenlaskija. Tää on jo aika sulaa täällä lämpöisessä keittiössä, mutta heitetään sekaan silti. Siitä vähän revitään sekaan. Jep. Sitten rautavispilällä vähän sekoitellaan. Niin kauan, että rupee olemaan sulanut toi koskenlaskija, niin sitten se on aika lailla ready. Aika hyvin on jo sulanut tänne, mutta pikkusen aikaa vielä. Nyt voi heittää levyn kiinni, alkaa olemaan nimittäin sulamismainingit siinä mallilla, että tää on ihan kohta täysin sulanut. Jätetään tuohon levylle. Sitten kun tämmönen liian terveellisen näköinen vaihe menossa, niin heitetään pikkasen herbamaareen. Ei siis paljon, pikkasen vaan. Se on hyvä. Nyt on kyllä kaikki jo niinku sulanut, koskenlaskijat tänne sekaan. Erittäin hyvän näköinen. Sekaan heitetään tämmöstä omaa tekemää valkosipulin murskaa. Tuommoinen teelusikallinen ehkä. Noin. Sekoitellaan sekaan. Se onpi siellä. No niin, ja sit voidaan kaataa tämä juustosysteemi tänne sekaan. Ahi että. Tuoksu kohdallaan. Uunin keskitasoja 200 astetta. Sitten heitetään kanat päälle. Mulla on tämmönen hunaja marinoitu minuutti pihvi. Voitte itse käyttää minkälaista kanaa tahansa. Tää hunaja marinaadi ei oo kaikkien mieleen, mutta itse käytän nyt tätä. Tohon vaan päälle. Sitten noiden minuuttipihvien päälle aurajuustoa murennetaan.
Jos ei tykkää aurajuustosta, niin voi jotain kivaa chiliä heittää tuohon päälle, jotain tulista kastiketta. Ihan mitä itse keksitte, tulee varmasti ihan hyvä. Itse tykkään aurajuustosta, joten mennään erittäin reippailla aurajuustosetillä tällä kertaa. Koska kanaa ja aurajuusto, niin aika jees yhdistelmä. Vähän voi tänne reunoillekin, niin ei ole pelkästään sinne kanaan päällä. Oi että, se minä vaan sanon. Tällä hetkellä tän näköinen, ai että tuota aurajuuston määrää, herran jumala. Sitten vielä yksi kerros tosta juustoraastetta. Ei liian paksua kerrosta, mutta semmonen sopiva. Sieltä pikkusen juusto. Itse käytän kermajuustoa. Monet käyttää emmentaljuustoa, mutta mulla kun on toi aura, niin tässä on ihan tarpeeksi juustonen meininki kyllä muutenkin. Vähän jees. Semmonen finaalikatsaus vielä ennen uuniin menemistä. Tästä uuniin ja katsotaan sitten, että mitä tulee. Sillä aikaa pikkusen pilkotaan tosta tomaatteja ja persiliä. Lämmöt on 125, heitetään uunin mukaan. Sielläpä se on uunissa, heitetään tunti aikaa mittariin ja katsotaan sitten mitä on tapahtunut. Sillä aikaa otetaan koristeeksi vähän persiliaa. Ton verran. Tän tavarasia tästä erilleen jälleen kerran. Siinä meidän persiliaa. Sekä sitten pikkusen kirsikkatomaattia pilkotaan. Siitä muutama puoliksi vaan. Siinä meillä persiliaa ja tomaattia. Ootellaan, että toi gratiini on valmis ja sitten vähän koristellaan. No niin, nyt se on ollut 59 minuuttia. Otetaanpas pihalle. Oi, aika painava. Oi, oi, oi. Siinäpä se erittäin hyvän näköistä. Täällä vielä kuplii kermat ja juustot. On kyllä aikamoinen setti, herran jumala. Annetaan olla. Heitetään folio päälle. Annetaan olla siinä vetäytymässä semmonen 45 minuuttia, joten palataan sitten takaisin. No niin, nyt on mennyt 32 minuuttia. Katsotaan mitä on tapahtunut. Oh. On erittäin kyllä kuumaa vieläkin, mutta heitetään vähän koristeita pintaa. Katsotaan mikä näköinen saadaan. Pikkusen näitä tomaatteja sekä persiliaa vähän sen. Se on siinä. Otetaanpa annos. Siinäpä sitä on oma tekemää tämmöstä broiler-gratiinia. Kiinnostaa toi kana, koska heitin sen niinku raakana tonne. Kaikki muut käyttää paistinpannun puolella, mutta meitsi heitti raakana. Katsotaan onko kypsä. Pitäishän se olla, koska pari tuntia oli ja noin tommosia viiemminsä. Sieltä meiltä löytyy kana. Tämmöstä erittäin on kyllä kypsää kanaa tämä. Oikein jees. Mutta eikä tässä. Maistetaan kanaa ensin tuosta ja kaveriksi pikkusen tuosta vaikka porkkanaa. Kana on tosi mehukas. On hyvä. On tosi hyvä tää kermajuustosysteemi. Aurajuusto edelleenkin, saisi vähän olla enemmän. Toi tunti taas olla tosi hyvä aika, koska nää ei oo semmosia ihan niinku semmoista mössöpehmeitä, vaan näissä on semmonen ihan pieni purutuntuma ja se on oikein hyvä. Onpas kyllä hyvää. En ois uskonut, että tällaisesta terveyssetistä meikäläinen tykkää, mutta onhan tää nyt törkeä hyvä. Vai pitäisikö jopa sanoa, että yllättävän hyvä. Nyt tuli semmonen kohta tossa äsken, jossa oli sitä aurajuustoa, niin oli kyllä, sitä oli aika reippaasti tässä kohtaa. Tosi hyvää tää kana. Siis ehdottomasti tolleen noin. Ei tarvi pannun kautta pyöräyttää. Siis tää on ihan hullu hyvää oikeesti. Siis kyllä, ei tarvi maistaa yhtään tän enempää. Täytyy heittämällä heittää peukalle. Tää oli ensimmäinen kerta, kun mä ikinä tein tällaista. Ja todella hyvällä menestyksellä. Ehdottomasti aurajuusto kanan päälle. Tulee todella hyvä. Ja noi pippuripekat ja sulattakaa ehdottomasti koskenlaskia sekaan, niin tulee tää tämmönen juustokastike tähän, niin on muuten erittäin maukas.
En laittanut musta pippuria ollenkaan. Se voi lisätä vaikka tässä vaiheessa, jos haluaa. Mutta kannattaa laittaa siinä vaiheessa, kun olette lisännyt sen juustokastikkeen sinne sekaan, niin siinä vaiheessa heitätte vähän myöskin musta pippuria. Mutta mun mielestä tää on niinku tälleenkin todella hyvä. On kyllä, nyt on kyllä mahdottoman hyvä. Miten tämmöiset ihme terveyskasvikset voi olla hyviä? Ei, tää on kyllä väärä video nyt meikäläisen kanavalla. En ois kyllä uskonut, että meikäläinen vetää yhtäkkiä broilergratinit niinku näinkin hyvin onnistuneena. Siis meitsi on kyllä pro. Tällä videolla ehdottomasti 5/5 suosittelen testaamaan juurikin näillä aineksilla, miten itse tein. Paitsi ne, jotka ei tietenkään aurajuuston ystäviä, niin keksikää tilalle jotain muuta. Todella hyvää. No niin, se oli siinä peukalo, kiitos. Tämmönen video tällä kertaa, ja täytyy kyllä sanoa, että nyt nämä kesällä kokkailut tällä sisällä, niin kyllä pakko laittaa vähemmälle. En se ole mitään järkeä tämän uuden järkkärin kanssa, niin tässä oikeasti lähtee vielä joku päivä henki näiden kanssa. Sitten kun kelit vähän viilenee, niin heitetään vaikka joku ukkoskelin mättö sitten, niin tää oli tämmönen vähän terveellisempi setti tällä kertaa. Eihän tähän tullut kuin aurajuustoa ja pari purkia kermaa ja kermajuustoa ja mitä kaikkea. niin todella terveellinen oli tämä. Aika paljon tulee ja hintaa tuli joku, olisiko 15 euroa aika lähellä. Riippuu vähän kaupoista, mutta suosittelen testaamaan. Roitsovlogs kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.